Mä halusin varmaan jo lukioikäisenä jollain tavalla niin kirjoittaa kirjan. Mä pärjäsin koulussa ainekirjoituksessa ja niin sain hyviä numeroita ja ajattelin, että kirjoittaminen se on se mun juttu, niin se on ehkä myös edelleen vähän niin kuin semmoinen tapa olla olemassa. Mä lähdin sitten opiskelemaan kirjallisuutta Ouluun. Mulla oli joku semmoinen luulo, että siitä olisi jotakin apua tuohon kirjoittamiseen, mutta niin se osoittautui sitten aika pian vääräksi. Kyllä mä oon kirjoittanut oikeastaan jollakin koko ajan, mutta kyllä ne haaveet kirjailijuudesta niin karisi aika nopeasti siinä. Se enemmän meni siihen suuntaan, että niin opetin myöhemmin ja sitten tietysti se kun rupesi toimittajan hommiin. Luin äidinkielen opettajaksi, mutta rupesin toimittajaksi, koska ajattelin, että ei musta nyt välttämättä ole opettajaksi. Ja siinä hommassahan saa kirjoittaa, mutta kyllä se kirjoittaminen niin on aika kaukana semmoisesta luovasta kirjoittamisesta. Siis tarkoitan, luovuutta pitää käyttää, mutta semmoista fiktiivisestä kirjoittamisesta. Kuitenkin koko ajan palo kirjoittamiseen oli olemassa. Mä yritin kirjoittaa kaikenlaista novellia sun muuta ja runoja. Mutta oikeastaan se käynnistyi vasta sitten niin, elämässä tapahtui kaikenlaista. Vanhoilla päivillä tuossa niin 50-vuotiaana juoksin ekan maratonia ja rupesin sitten oikeasti kirjoittaa. Päätin, että nyt katsotaan, että onko musta tähän hommaa. Olin varmaan pelännyt siihen asti sitä, että jos mä en osaakaan kirjoittaa. Mä oon aina halunnut kirjoittaa, mutta jos mä en osaakaan, niin se olisi ihan karmeeta. 7. kesäkuuta. Jaurujoki kulkee syvässä kanjonissa ja askeleita sai jarrutella melkein 3 kilometriä. Joen kohina kuului paljon ennen kuin pieni kämppä alkoi näkyä. Paikka oli pettymys. Näytti erilaiselta kuin muistin. Avoin ympäristö oli pusikoitunut. Pihassa kasvoi horsmaa, mutta kämppä oli entistä ehompi. Katolla hohti tuore palahuopa. Vessa ja puuvaja olivat uusia. Vilkaisin vaistomaisesti pihan nuotiopaikkaa. Käärmettä ei näkynyt. Kerroin Marjalle, kuinka Korkki oli ottanut sitä hännästä ja heittänyt poroaidan yli metsään. Ehkä käärme oli Jaakon rinkassa jo vaellukselle lähdettäessä. Se, että mistä toi kyypakki lähti liikkeelle, niin Oriveden opistolla yhdellä kirjoittajakurssilla oli tehtävänä kirjoittaa kirje. Ja mä kirjoitin kirjeen kuolleelle, hiljattain muutama vuosi aikaisemmin kuolleelle ystävälle. Se oli vähän semmoinen, oli jäänyt jotenkin kaihertaan se asia. Ja siitä kirjeestä rakentui sitten novelli. Ja se novelli näkyy tuossa Kyypakki-kirjassa, niin oikeastaan koko se alkuosa, jossa on 50-vuotispäivät, vanhat kaverit viettää yhden 50-vuotispäiviä. Ja odottaa sinne saapuvaksi yhtä kaveria, joka on ollut pitkään poissa ulkomailla, mutta tämä kaveri ei ikinä sinne tule. Ja tavallaan idea tästä henkilöstä, joka ei sinne paikan päälle tule, joka kuolee matkalla, niin lähti siitä kirjeestä liikkeelle. Tavallaan yhdestä pienestä kirjeestä tuli oikeastaan 1/3 kirjaa. Ei se tietenkään sitä yhdessä novellissa lähtenyt liikkeelle. Mulla oli toinen novelli, joka on siellä taustalla oikeastaan vielä tärkeämpi. Se kulki jo silloin nimellä Kyypakki. Ja tämä novelli kertoi 4 nuoresta miehestä, jotka lähti vaeltaan Lappiin samalle alueelle, jossa ne oli oikeastaan samalle reitille, jossa ne oli olleet noin 5-6 vuotta aikaisemmin. Mutta nyt niiden elämäntilanne on semmoinen, että ne on erkaantuneet toisistaan. Jokainen lähtenyt vähän omalle taholleen, mutta ne lähtee tavallaan tämmöiselle nostalgiareissulle. Ja siitä tulee sitten aika kohtalokas. Yksi kaveri ei tule sieltä takaisin elävänä ollenkaan. Ja siitä syntyy semmoinen mysteeri, ei tiedetä miten hän kuoli. Ja nämä rupesi pelaamaan yhteen ja tavallaan tämä vaellustarina on semmoinen, joka kulkee koko ajan taustalla tuolla Kyypakissa. Ja tämä tavallaan sen vaellustarinan tai vaelluksella tapahtuneen kuoleman selvittäminen on semmoinen, mikä tuossa niin koko ajan kulkee. Ja lopussa ehkä saadaan siihen selvyys, ehkä ei. Ovi aukesi ilman narahdusta.
Autiotupa oli uusittu kokonaan seiniä ja lattiaa lukuun ottamatta. Uusi kamiina, kaasuliesi ja sen yllä seinällä käyttökuntoisia kattiloita. Pöydällä oli puinen pannun alulen ja pöytäkynttilöitä, kämppäkirja sekä vieraskirjan virkaa toimittamassa iso ruutuvihko. Ovessa näin hoidat jätteesi -taulu, seinällä jauhesammutin. Nukkumanlaverilla oli tilaa 4 ja kämppään oli tuotu jopa uudet patjat. Tuoksu samanlainen kuin kaikissa hyvin pidetyissä autiotuvissa, suorastaan miellyttävä. Uusitusta ikkunassa näkyi 2 lasin läpi koivujen ja pajujen ryteikön takaa vain pilkahdus Jaurijoesta. Palovaroittimesta oli katossa ainoastaan pidike. Siinä on ehkä semmoinen ero, että toimittajahan tekee pahimmassa tapauksessa päivässä ties miten monta juttua. Korkeintaan pystyy keskittymään yhteen juttuun muutaman päivän. Riippuu toki vähän välineestä. Mä aloitin tosissani kirjoittaa kyypakkia ja hiomaan sitä niin 2017 ja 2020 sain kustannuspäätöksen siitä. Eli tämä prosessi on ihan erilainen. Mutta se, että jos toimittajana olisi aikaa hioa tekstiä sillä tavalla kuin tuossa niin kirjoittajana, mä varmaan 5-6 kertaan kävin sen tekstin läpi ja etsin niitä korjattavia kohtia, niin jos olisi semmoista mahdollista tehdä toimittajana, niin en mä olisi ikinä toimittajahommista pois lähtenyt. Mä oon tavallaan kasvanut luonnonsuojeluliikkeessä. Se oli se korkeakoulu yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen, kun Suokulaisen riveissä siinä yläaste lukioikäisenä niin kerrottiin, miten asioiden pitäisi olla tässä Seinäjoen kaupungissakin. Ja tehtiin kaikenlaista tärkeää toki. Edelleen siis tämä ekologinen näkemys on semmoinen, mikä on hirveän vahva ja luonnonsuojelutyö, mutta se tapa, millä sitä tehdään, niin tuntuu, että matkan varrella yhä vähemmän ja vähemmän uskoo siihen, että toisille pystyy saarnaamaan, että miten asiat on. Että ehkä se, mikä niin kuin kirjailijoiden tehtävä mun mielestä on, että ne sais niin kuin ihmisiä ajattelemaan ja havahtumaan asioihin. Ehkä vielä niin kuin syvemmin ja perusteellisemmin kuin toimittaja pystyy tekemään, että toimittajalla väline on vähän erilainen. Kummallakin on tärkeä tehtävä nostaa esiin semmoisia asioita, mistä vaietaan ja semmoisia ääniä, jotka ei pääse esille muuten. Mutta kirjailija pystyy tavallaan argumentoimaan paljon syvemmin ja perusteellisemmin ja perustelemaan ne näkemyksensä eri tavalla ja sitten tarjoamaan vielä semmoisen niin kuin inhimillisen samastumiskohteen. Henkilöiden kautta pystyy pääsemään niin kuin sisään niihin ajatuksiin, mitä on. Mutta en ole ikinä kokenut olevani minkäänlainen poliittinen agitaattori. Maria kysyi, miksi Jaakko oli lähtenyt porukasta. Selitin, että ehkä se ei kestänyt sitä, että Korkki onnistui höynäyttämään ja se joutui naurunalaiseksi. Jaakko jekuutti mielellään toisia, mutta ei itse pitänyt kohteena olemisesta. Maria oli samaa mieltä, että Jaakko oli aika totinen tyyppi eikä itselle nauraminen ollut sen vahvimpia puolia. Mun mielestä Jaakon käärmejutut eivät tepsineet Korkkiin. Sitä ei saanut naurunalaiseksi muiden edessä tai pelkäämään. Mä näen, että kirjoittaminen on hyvin pitkälle niin kuin mulle ollut ainakin tässä vaiheessa itsensä tutkimista, tavallaan oman identiteetin selvittelemistä ja miksei myös rakentamista, että kuka mä oon, mistä mä oon tullut, mihin mä oon menossa, minkä takia mä oon tämmönen. Ja toinen, minkä kautta sitä tavallaan tehdään, on se, kun miettii omaa suhdetta muihin ihmisiin. Ja sitä kautta sitten, miksei viime kädessä ihmiskuntaa, mutta niin, mehän ollaan olemassa niin kuin suhteessa muihin ihmisiin, että harva ihan yksinään täällä on, että niin, koko ajan me jollain tavalla teoillamme ja puheillamme ollaan niin kuin muiden ihmisten kanssa tekemisissä ja vuorovaikutuksessa. Ja nämä on semmoisia asioita, jotka on kiinnostavia. Ja sitten kun mitä enemmän on lukenut psykologiaa, niin ymmärtää sen, että miten tavallaan monet asiat tuolta ihan lapsuudesta lähtien vaikuttaa siihen, mitä me ajatellaan ja tehdään tänä päivänä. Ja niiden tiedostaminen on kauhean kiinnostavaa. Ja kirjailijana pystyy niin semmoista tekemään, kun on aikaa paneutua jonnekin ja penkoa ja tonkia. Sä oot tullut kirjoittajana kotiin. Joo, kyllä se varmaan noin voisi sanoa. Että kyllä se on aika semmoinen niin kuin kodinomainen tunne, pääsee lähelle niin itseään niitä ajatuksia, mitä oikeasti niin kuin jossakin tuolla syvemmällä on. Koska mehän hirveän paljon ajatellaan sitä, mitä me ollaan omaksuttu muualta.
mitä me ei olla mietitty viime kädessä ollenkaan, me ollaan vaan otettu. Ja sitten kaikki semmoinen tieto, puhutaan vahvistusharhasta, joka on tavallaan samansuuntaista kuin meidän aikaisempi ajattelu, niin semmoista tietoahan me imetään koko ajan, me ei kyseenalaisteta asioita. Ja kirjoittaessa, jos niin kuin uskaltaa kohdata itsensä ja koko raadollisuutensa ja semmoiset epämiellyttävätkin asiat, niin mä luulen, että se on semmoisen kauhean niin kuin avartavaa ja kehittävää. Ja se vahvistaa itsetuntoa ja ymmärtää tavallaan sitä, että mitä on aikaisemmin elämässä ollut niin ihan eri tavalla. Mä muutin Seinäjoelle. Mä tulin 2016 niin lukion opettajaksi, mutta mä kiinnityin tänne jo aikaisemmin elämän kautta. Elämä nakkasi tänne uuden kumppanin kautta, niin hän on myös tämmöinen, joka vaeltaa ja kirjoittaa. Ja hänen kanssaan mä oon pystynyt toteuttamaan niitä erilaisia vaellusunelmia, mitä mulla on ollut. Tavallaan siinä edellisessä elämänvaiheessa vaeltaminen oli aika vähissä. Nyt mä oon pystynyt käymään Pohjois-Norjassa, Ruotsissa, Lapin erämaissa, koluttu melkein kaikki yhdessä läpi. Ja se on ehkä semmoinen, niin kuin, että löysi takaisin sinne 70-luvun puolen välin tietämille, missä kaikki lähti liikkeelle. Että se luonto oli niin tärkeä, niin keskeinen osa itseä ja se on tavallaan ollut siinä hukassa välillä ja kirjoittamisen kautta. Siksi varmaan se onkin niin tärkeä se miljöö siellä mulla, että se on aika paljon toi luonto Kyypakissa ja sitten seuraavassa tekeillä olevassa kirjassa ehkä vieläkin enemmän. Että se on semmoinen, niin kuin sanoit, niin kodinomainen paikka. Mitä se vaeltaen kirjoittaminen on, tai siis kirjoittaminen vaeltaen? Kyllähän jos katsoo meidän kirjallisuutta, niin sieltä löytyy esimerkiksi eräkirjallisuus on tämmöistä ja sotakirjallisuudessakin aika paljon liikutaan luonnossa ja on vähän tämmöistä vaeltamisen tyyppistä. Mua ei ole metsästäminen ikinä kiinnostanut. Mulle vaelluskirjoittaminen on sitä, että raataan se rinkkaa ja ollaan teltassa yötä ja kirjoitetaan mielessä koko ajan ja sitten niin kun pidetään taukoa, niin kynää ja paperia esiin ja pistetään niitä ajatuksia, mitä siinä tulee. Mutta ihan niin kuin nollasta väittäisin, että ei ole kauhean helppo lähteä. Et mullakin on tavallaan ollut niin kuin tekstiaihioita ja käsikirjoituksia, joita mä oon työstänyt siinä matkalla ja se on jännä tunne, että sitä ikään kuin kävelee niiden henkilöiden mukana siellä osana porukkaa, vähän syrjempänä, katsoo, että niin kuin, mitä ne siinä puuhailee ja mitä ajattelee. On semmoinen niin kuin äänetön yhtiökumppani siinä. Ja sitä kautta niin kuin pystyy ymmärtämään ja näkemään näiden ihmisen niin kuin toimintaa paljon lähempää kuin että istuisi vaan pöydän ääressä ja kirjoittaisi koneella. Ja siitä saa myös niin kuin nämä aistihavainnot ja kaikki tämä. Että se, että jos pitää päähenkilön kävellä kylmän joen yli, jääkylmää vettä virtaavan joen yli, niin sitä on vaikea kirjoittaa, jos sä et mene itse tekemään sitä ensin ja kokeilemaan, miltä se tuntuu. Jostain Google Mapsista katsomalla maisemia, niin voi kirjoittaa toki, mutta kyllä mun täytyy niin kuin päästä paikan päälle ja itse haistamaan, miltä sillä haisee ja maistamaan periaatteessa ja tuntemaan se paikka, että siitä saa niin kuin uskottavan niin, että se tyydyttää mua itseeni. Että se on hirveän tärkeää, että se kokemus on siellä. Ja kyllä mä luulen, että se välittyy myös niin kuin sit lukijalle, että kyllä sen näkee aina, että onko kirjoittaja käynyt paikan päällä vai onko se katsellut kuvia ja sen pohjalta kirjoittanut. Sitä paitsi se on hirvittävän kiinnostavaa ja mukavaa ja vaeltaminen, sehän on kävelemistä ja käveleminen on aivojen kannalta musta paras tapa työstää asioita. Se on tavallaan semmoinen meditatiivinen tila, missä niin kuin ajatukset risteilee ja assosiaatiot syntyy. Oletko kohdannut itsesi näillä reissuilla sillä tavalla uudelleen, että nyt kun sä kirjoitat vaeltaessasi, niin oletko joutunut hämmentymään omia ajatuksiasi? Kyllä sitä kaikenlaista päässä risteilee. Ei mulla mitään esimerkkiä ole tässä, mutta niin, totta kai sitä niin kuin keskustelee koko ajan niin kuin mielessään itsensä kanssa. Mä oon kokeillut sitä kahdella tavalla yksinään liikkuessa. Silloin on ehkä helpompaa. Ei tarvitse tehdä mitään kompromisseja, voi pysähtyä kirjoittaa milloin tahansa, ei tarvitse miettiä mitään.
jakaa toisen kanssa, mutta niin silloin kun liikkuu kumppanin kanssa, joka ymmärtää prosessia, hänen kanssaan voi kävellä niin kuin vaikka tunnin puhumatta mitään ilman, että siinä ei ole mitään sen kummempaa outoutta. Se toimii silloin ja totta kai on myös kauhean kiinnostavaa jakaa niitä kokemuksia ja tuntemuksia siellä jonkun kanssa. Se on aina, siihen tulee jotain enemmän kuin yrittää jakaa niitä pelkästään itsensä kanssa. Mutta silloin kun on joku tommonen valmis teksti tai tekeillä oleva teksti, niin mä koen, että silloin yksinään siellä riittää kumppaneiksi niin nämä henkilöt, jotka on siellä tekstissä ja ne heidän kanssaan voi niin kuin reissata ja tavallaan keskustella. Sä oot edelleen työelämässä. Pääsetkö sä semmoiseen vaeltajan kirjoittamisen tilan heti, kun sä heität repun selkään vai? Siihen liittyy varmaan semmoinen niin kuin aika merkittävä siirtymäriitti, koska mä vaellaan vain semmoisissa paikoissa, jossa auton ääni ei kuulu käytännössä Lapissa. Ja se, että Seinäjoelta hankkiutuu vaikka jonnekin saariselälle, niin kyllähän siinä on aika pitkä ajanjakso ja paljon ehtii tapahtua, niin sitten siinä vaiheessa, kun pääsee maastoon ja on rinkkaselässä, niin kyllä siinä ollaan heti siellä maastossa. Mutta jos tässä nyt Seinäjoella kotipihassa nostaisi rinkan selkää ja lähtisi, niin mä luulen, että siinä aika kauan kestäisi kyllä, että niin voi olla, että yhden yön yli pitäisi nukkua, että pääsisi tunnelmaan. Tuntui älyttömältä ja kohtuuttomalta, että kämppä oli se paikka, jossa yksi kivi muutti kahden ihmisen elämän. Jaakon elämän suunta kääntyi yhden kiven takia. Kiven, jota hän kantoi, ja kiven, jonka hän heitti. Sama kivi vei Korkilta hengen. Näytin kämpän seinähirrestä painaumaa, jonka Jaakon heittämä kivi oli tehnyt. Ehkä. Kirjoitin muistiinpanoja iltaisin nuotiolla. Valoa riitti vaikka läpi yön. Maria oli kiinnostunut siitä, mitä kirjoitin. Luin hänelle otteita sieltä täältä, lähinnä matkan ja luonnon dokumentointia, jotta hän lopettaisi kyselemisen. Jos miettii luontoa, sen tulevaisuutta, niin kyllähän tietenkin tässä iässä, kun ollaan jo puolivälin toisella puolella, niin semmoinen ajatus on, että niin täytyy vaeltaa vielä kerkiä ja fysiikka antaa periksi. Ja totta kai sitä projisoi sit mielellään myös tämmöiseen ekoahdistukseen ja on huolissaan, että miten tämä maailman käy, kun katselee näitä uutisia tässä. Mutta en mä tiedä, onko siitä nyt kauheasti hyötyä, kun se yksi ihminen ei hirvittävän paljon voi kuitenkaan tehdä, että sen takia tarvitsee mennä niin vetää itteen hirteen, jos maailma ei näytä ihan hyvältä tässä kohtaa. Jokainen tekee omalta osaltaan sitten sen, mitä haluaa tehdä ja kykenee tekemään ja niin, että on itse tyytyväinen siihen toimintaansa. Ei semmoinen toivottomuus taas johda yhtään mihinkään. Ei tässä ole kuin muutama vuosi eläkkeelle ja sitten voi keskittyä kokopäiväisesti kirjoittamiseen. Ja kyllä mä luulen, että se on ehkä se luonto ja kirjoittaminen niitä ykkösjuttuja.